Boat tulee. Oletko valmis? Ja kyse ei ole veneestä. Vapaasti suomennettuna boat tarkoittaa keskeisten toimintojen yhdistämistä alustoihin, jotka tehostavat toimintaa. Boat mahdollistaa monimutkaisten ja poikkitoiminnallisten prosessien hallinnan organisaatiossa. Tällä hetkellä vain noin 5% yrityksistä hyödyntää Boat-alustoja, mutta Gartnerin mukaan 2030 mennessä niitä on jo 70%. Ja nyt ei ole kyse vain teknologiatrendistä. Boatissa on kyse johtaa kaupallista kokonaisuutta hallitummin ja vaikuttavammin. Ole edelläkävijöiden joukossa ja ota järjestelmäsi haltuun Boatin avulla.